Rakas Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet merkinnyt meidät sinetilläsi. Kiitos siitä, että sinä et häpeä tunnustaa meitä omiksesi. Me rukoillaan sitä armoa, että tämä tunne voisi olla molemminpuolinen. Auta meitä kasvamaan kiinni sinuun. Rukoillaan, että tämä ilmestyksen sana, jonka meille olet antanut, olisi omalta osaltaan sitomassa meitä kiinni sinuun. Anna meille, pyhä henkesi, ymmärrys, tutkia sanaasi ja elää sitä todeksi. Aamen. Tänään meillä on yllättävä sananvalinta tälle, mutta on tosi mielenkiintoinen aihe. Mutta on se hyvä, jos itse olen aina innoissani, niin pysyy silleen, niin ainakin mulla mielenkiinto hyvin yllä. Tämä on mun mielestä siinä mielessä kiinnostava tämä 7. luku. Taas siinä on hirveän paljon asiaa ja dioja on vielä enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Mä yritän laukoa niitä semmoista vauhtia, että pysytään taas aikataulussa, koska yhteen teemaan aion keskittyä hyvin pitkälti. Senkin takia, että mä ajattelin, että tässä on semmoinen hyvin oleellinen tapa ymmärtää ilmestyskirjaa. Niin kun päästiin ohi niistä seurakuntakirjeistä, niin sen jälkeen on alkanut semmoiset asiat ilmestyskirjassa, jotka on ne, mitkä normaali lukija kaikkein eniten kiinnostaa, että mitä ne oikein merkitsee. Ja jo johdantoluennossa tuli mainittu, että totta kai yksi kaikkein kiinnostavimpia teemoja on pedon merkkiin ja petoon liittyvät asiat ilmestyskirjassa. Ja tietyllä tavalla niitä kysymyksiä ei voi käsitellä ilman, että ensin käsittelee ne, mitä tänään käsitellään, koska se luo siihen ymmärrykseen aivan erinomaisen hienon perusta. Te olette joka tapauksessa, ajattelette te itse niin tai ette, niin te olette jo näillä 15 luennolla, mitä on tässä pidetty, tai 14, niin aivan erinomaisen hyvin päässeet kiinni ilmestyskirjan kieleen. Ja mä uskon, että te ymmärrätte ilmestyskirjaa tosi pitkälti joka tapauksessa, vaikka ei loppuja edes käytäisikään lukuja, mutta se pikkuhiljaa siihen kasvaa, ja sitten ne myöhemmin ilmestyskirjassa tulevat asiat, niin ne on itse asiassa varsin ymmärrettäviä sen jälkeen, kun on käyty näitä varhaisempia lukuja ensin läpi. Hyvä. Me ollaan siis menossa tässä kaaviossa. Onko täällä muuten paikalla ihmisiä, jolta puuttuu tämmöinen paperi? Tässä on vielä muutama jäljellä. Ensi kerraksi voisin tuoda lisää. Niin. Ollaan menossa tässä taulukossa tuolla kohti tässä ensimmäisessä 7 sarjassa. Me päädyttiin viime kerralla 6. sinettiin asti ja siinä vaiheessa rupesi jo näkyvä maailma natisemaan liitoksissaan. Näytti jo siltä, että maailman loppu tulee. Mutta ennen kuin se vielä ihan lopullisesti jysähti päälle, niin tulee välinäytös. Puhutaan 2 joukosta. Siellä paperiversiossa mä oon, kuten mä sanoin, että mä sitä mukaan, kun mä opin ja viisastun, niin mä muuttelen hieman sananmuotoja ja viilaan sellaisiksi, kun ne mun mielestä kuuluu olla. Siellä luki valittujen sinetöinti ja 2 pelastuneiden joukkoa. Ja kyllä pitää paikkansa, kun luetaan sitä järjestystä, mutta nyt mä jo opetuksellisista syistä mä käytän valittujen sinetöinti ja valkopukuinen joukko. Siinä ei välttämättä puhuta niin monesta eri asiasta kuin me äkkiseltään luullaankaan. Tänään me päästään tuohon välinäytökseen asti. Toi 7. sinetti jää sitten ensi kerralle. Niin kuin oli jo johdantoluvussa puhetta, niin sehän itse asiassa siinä ei paljon asioita olekaan, koska se 7. sinetti ikään kuin sisältää sitten seuraavat 7 merkkisoittoja ja käydään sitten niiden kimppuun. Mutta nyt tämä välinäytös. Edellinen luku, eli se 6. sinetti päättyi kysymykseen. Maan kuninkaat, ylimykset ja sotajoukkojen johtajat, rikkaat ja mahtavat miehet ja kaikki muut, niin orjat kuin vapaat, piiloutuivat luoliin ja vuorten rotkoihin ja huusivat vuorille ja kallioille. Kaatukaa päällemme, kätkekää meidät valtaistuimella istuvan katseelta ja karitsan vihalta. Heidän vihansa suuri päivä on tullut, kuka voi sen kestää? Ja 7. luku on
vastaus kysymykseen, kuka sen voi kestää. Kolme ensimmäistä jaetta. Tämän jälkeen näin neljä enkeliä, jotka seisoivat maan neljällä kulmalla ja pidättelivät maan neljää tuulta, ettei mikään niistä puhaltaisi yli maan ja meren, eikä vasten ainoatakaan puuta. Ja vielä näin yhden enkelin, joka nousi idästä, kantaen elävän Jumalan sinettiä. Hän huusi kovalla äänellä noille neljälle enkelille, joille oli annettu valta hävittää maata ja merta. Älkää hävittäkö maata, älkää merta, älkääkä puita, ennen kuin olemme painaneet sinetin meidän Jumalamme palvelijoiden otsaan. Tässä käytetään tätä kielikuvaa, mikä on jo aikaisemminkin ollut näin maan neljä kulmaa ja maan neljä tuulta meillä esillä. Ja niillä kuvataan muun muassa Jumalan toimintaa tässä maailmassa. Daniel näki näyn yöllä ja siellä kerrottiin, kuinka taivaan neljä tuulta panivat valtameren äkkiä kuohumaan. Raamatullisessa kielenkäytössä, jos kun puhutaan tämmöisestä runollisesta kielestä, niin merellä kuvataan usein pakanakansoja. Kansojen meret on yksi semmoinen sanonta, mitä siellä Raamatussa viljellään. Ja sitten vastakohtana, kun on maa ja meri, niin niillä voidaan kuvata sillä tavoin, että ne luvatun maan saaneet, eli Israelin kansaa kuvataan maana ja pakanakansoja merenä. Vähän riippuu sitten tietysti asiayhteydessä, että kuten kun puhutaan tämmöistä vertauskuvallisesta tekstistä, niin se pitää sitten ymmärtää siinä ympäristössään. Mutta tässä esimerkiksi Danielin kirjan kohdassa niin ajatus on se, että maailmassa vaikuttavat voimat, joiden Jumala antaa vaikuttaa, niin pistävät tarvittaessa kansat kuohumaan. Ja tämä Sakaria-kirjan kohta, kun me puhuttiin neljästä apokalyptisesta ratsastajasta, niin oli jo viime kerralla esillä. Nuo ovat taivaan neljä tuulta, jotka lähtevät liikkeelle koko maailman valtiaan edestä. Mustien hevosten vetämät vaunut ovat lähdössä kohti pohjoista maata, valkoisten vetämät länttä kohti ja kirjavien hevosten vetämät vaunut etelään päin. Tässä oli, mä en nyt muista tuota asiaa yhteyttä, kun tässä vasta minun valitsemassa pätkässä oli merkitty vasta kolme erilaista, mutta neljä tuulta siellä mainittiin. Tällä tavoin, eli jotkut tämmöiset tuulet, jotka kovasti vaikuttaa maailmassa, niin niitä haluttiin hetken aikaa pidätellä. Samasta jakeesta vielä tämmöinen ajatus siitä, että mistä paljon aina keskustellaan, minkä verran Jumala vaikuttaa erilaisiin asioihin maailman historiassa. Harva kristitty uskaltaa sanoa, että Jumalalla ei ole mitään vaikutusta, vaan ihmiset itse se historian luovat. Ja ilmestyskirjan valossahan meidän on nytten todettava, että he maailman historian seitsemän sinettiä ovat kuva siitä, että ne eivät ole pelkästään Jumalan suunnitelma, vaan ne ovat myös asioita, joita ei ilman Kristusta saada auki. Niitä ei voida edes selittää ilman Kristusta. Jumalan kädessä on kaikki. Ja silloinkin, kun maailmassa myrskyää, niin me joudutaan sillä tavoin nöyrälle paikalle, että me ei voida sulkea Jumalaa pois ja todeta, että näitä nyt vaan sattuu. Me ollaan tämmöinen syntinen maailma ja sillä hyvä. Tai Jumala nyt on luonut tietynlaiset maailman lainalaisuudet. Yksi semmoinen iso luonnon tuho oli silloin se vuosien takainen Tapanin päivän tsunami, jossa kuoli paljon ihmisiä. Niin siinä on monenlaista keskustelua ilmassa hengellisestäkin näkökulmasta, että minkä verran Jumala niitä vaikuttaa. Joku toteaa, että Jumala on luonut tietynlaiset lainalaisuudet ja nyt vaan täällä toimii. Ja sitten toisaalta pitää herättää kysymys, että voiko mikään toimia ilman, että Jumala niihin vaikuttaa. Ja minä itse lähden siitä, että vaikka se on vaikeampi selittää, niin silti Raamatun valossa se on enemmän minun mielestä oikein sanoa, että kaikissa selittämättömissäkin luonnontuhoissa ja mullistuksissa Jumala on taustalla. Niinhän me edellisessä luvussa, kun katsottiin niitä ratsastajia ja näitä sinettejä, niin Jumalan kädestähän se kaikki tuli, vaikka siellä oli yhtä lailla puhe sodasta ja nälänhädästä ja kulkutaudeista. Tässä on Raamatun kohtia näistä Jumalan myrskyistä. Näin sanoo Herra Sebaot. Minä murran Elamin mahdin, särjen sen jousen.
Minä tuon Elamin kimppuun 4 tuulta 4 ilmansuunnalta. Minä sirottelen elamilaiset näihin tuuliin, eikä ole yhtään sellaista kansaa, jonka keskuuteen ei tulisi Elamin pakolaisia. Kyllä tässä Jumala ottaa hyvin selkeästi itse vastuun niistä tuulista, joita maan päälle hän lähettää. Ja näissä 4 tuulessa, mun mielestä ihan siis vertauskuvallisesti, nyt mä ajattelin, että tässä ei ole minkäännäköistä vääryyttä tehdä siinä, että kun meillä oli ne 4 ratsastajaa siinä 4. sinetin kohdalla, niin nyt ikään kuin näissä 4 tuulessa nähdään, vaikka nämä ikään kuin sisältyy tämmöiseen välinäytökseen, niin siitä huolimatta voidaan nähdä siinä 4 tuulessa ne 4 ratsastajaa. Siinä on yksi esimerkki, mitä nämä tämmöiset suuret tuulet voivat olla. Nehän oli niitä maailmassa vaikuttavia voimia, erilaisia hyvän ja pahan maailman vallotus, jonka yhtä lailla jäljessä kulkee sodat, nälkä, sairaudet, ja jotka on tulossa ilmestyskirjan mukaan aina vaan suurempina ja suurempina. Nämä 4 tuulta haluttiin pidätellä jostain syystä. Tuossa on, tämä sopii ilmestyskirjan sävyyn hirmu hyvin, kun ilmestyskirja päättyy. Ennen kuin puhutaan taivaasta, niin siellä puhutaan siitä, kuinka Babylon saa tuomionsa. Babylon kuvaa, puhutaan siitä sitten aikanaan enemmän, mutta Babylon yksinkertaisuudessaan on kuva kaikesta Jumalaa vastustavasta voimasta. Jo heti Raamatun alkuluvuissa puhutaan Babylonin tornista, joka oli kuva siitä, kuinka ihmiset yksissä tuumin lähtivät omaan voimaan luottamaan niin, että Jumalakaan ei heille enää mitään voi. Rakennetaan taivaaseen asti yltävä torni. Näin. Eli tällaisia myrskyjä, jossa Jumala lopulta ajatus on sitä, että tuhotaan Jumalaa vastustava Babylon, niin niitä hetken aikaa pidäteltiin. Fokus oli tässä jakeessa 3. Älkää hävittäkö maata, älkää merta, älkääkä puita, ennen kuin olemme painaneet sinetin meidän Jumalamme palvelijoiden otsaan. Ja nyt tämä sinetti on semmoinen teema, että tätä mennään hyvin monta diaa, pelkästään tätä sinettiteemaa. Tämä on tärkeä. Lähdetään siitä ihan liikkeelle, että mikä se sinetin idea on. Minulle itselleni sinetti on aina näyttänyt, että jos sinetöidään vaikka kirja, niin minä tiedän, että kukaan muu ei ole sitä lukenut. Mutta se on esimerkiksi Raamatun aikoina se sinetin käyttö on ollut paljon monimuotoisempaa. Ja tässä on esimerkiksi tuhlaajapoika vertauksesta tuo ensimmäinen jae. Mutta isä sanoi palvelijoilleen, hakekaa joutuin parhaat vaatteet ja pukeikaa hänet niihin, pankaa hänelle sormus sormeen. Ja tässä vertauksen tuntijat selittävät, että se on ilman muuta selkeää, että se ei ole mikä tahansa koriste, vaan se mainitaan siksi, että hän sai aivan tietyn sormuksen. Hän sai sinettisormuksen, mikä kertoo, että hän on täysivaltainen perheen jäsen. Hänellä on valta käyttää perheen omaisuutta. Hän voi tehdä kauppoja ja painaa sinettinsä niiden vakuudeksi. Tämä selittää esimerkiksi, miksi vanhempi veli on kohtalaisen nyreissään. Sehän sai jo omaisuutensa ja nyt se tulee takaisin. Ja sillä annetaan taas täysivalta omaisuuteen. Se on pois multa. Sinetti ilmoittaa, kuka on omistaja. Ja tässä on ylipapin vaatetuksesta ohje, kuinka piti ylipapin vaatetusta valmistella, kun ilmestysmajaa erämaavaelluksen aikana rakennettiin. Tee puhtaasta kullasta ruusukkeen muotoinen otsakoriste ja kaiverra siihen niin kuin sinettiin sanat, Herralle pyhitetty. Ruusuke olkoon Aaronin otsalla. Tämä oli yksi merkki. Tämä on Jumalalle pyhitetty. Ja sitten tulee lisää tämmöisiä esimerkkejä. Tuossa on Johanneksen evankeliumin kohta. Jeesus puhuu elämän leivästä. Sitä teille antaa ihmisen poika, sillä isä Jumala itse on merkinnyt hänet sinetillään. Jeesus itsekin oli merkitty. Hän kuuluu Jumalalle ja hänhän oli Jumala tietysti itsekin. Tämmöisiä pari pientä knoppitietoa, jotka pikkusen ehkä osaltaan sitä sinetti-ajatusta syventää ja laajentaa. Tämä oli mulle aivan uutta tietoa, että löysin tämmöisen selitysteoksista. Eli hebrean aakkosten viimeinen kirjain on taava. Ja näillä kaikilla kirjaimilla on ikään kuin myös, se on se tietty ääne, eli äänne.
Mutta kun se, mekin sanotaan, kun me opetellaan aakkosia, niin eihän me sanota, että k, vaan me sanotaan, että k. Siihen laitetaan muitakin kirjaimia kaveriksi, jotta me puhutaan koosta tai p:stä tai l:stä. Ja samalla tavalla ei sanota t, vaan se on taav. Ja se taav on myös sana. Niin kuin useimmat näistä, ainakin näistä kirjaimista hebreassa, niin se on myös sanoja. Ja tämä aakkosten viimeinen kirjain, niin sen suomennuksia voisi olla sinetti, merkki tai risti. Tämä nyt mulla pätkäsin, mitä kaikkea mulla tuossa taustalla oli, se ajatus. Siis semmoinen, se ajatus, se, kun tuosta tehdään verbi tuosta sineetistä, eli sinetöidä, niin se, asiaa voitaisiin suomentaa monella tavalla. Ja yksi tapa suomentaa on se, että merkitään ristillä. Se vanhassa hebreassa se taav-merkki oli ristin muotoinen ympyrän sisälle piirretty risti. En usko, että se on semmoinen aivan se, samanlainen, mikä meidän kristillinen risti, että se on, se on todellisesti ollut ihan semmoinen tasainen ympyrä vaan, tai tasainen risti, että se on joka sakara yhtä pitkä sitten siinä ympyrä ympärillä. Ja sinetöinti oli ikään kuin ristillä merkitsemistä. Ja minusta tämä on symbolisesti, tämä on mahtavan hieno juttu, kun meillähän kasteessa kastettava lapsi merkitään ristillä. Mä toistan kastetilaisuudessa aina sanoja, ota pyhän ristinmerkki otsaasi ja rintaasi todistukseksi siitä, että kuollut ja ylösnoussut vapahtajamme Herra Jeesus Kristus on sinut lunastanut ja kutsunut opetuslapsekseen. Ikään kuin siellä kasteessa on se symbolinen ristillä merkitseminen. Mitä se kaste itsessä on jo? Se on ristillä merkitseminen. Se on meidät kastetaan kiinni Kristuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen. Samantyyppinen tilanne, vaikkakin huomattavasti masentavammassa merkityksessä, oli se, että orja saatettiin merkitä orjan merkillä, otsaan tehtävällä polttomerkillä. Se on tietynlainen sinetöinti, sekin ilmoitetaan, kuka hänet omistaa. Tällaisia omistajan omistussuhdetta ilmaisee sinetti. Ja me kristittyinä, Jeesukseen uskovina, me ollaan sinetillä merkittyjä. Tässä on muutamia Uuden testamentin kohtia. Jumala itse vahvistaa teitä ja meitä ja teitä uskossamme Kristukseen voideltuun ja on myös antanut meille voitelunsa. Hän on painanut meihin sinettinsä ja antanut meidän sydämiimme vakuudeksi hengen. Kristukseen tekin nyt uskotte kuultuanne totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin. Häneen uskoessanne te myös olette saaneet luvatun pyhän hengen sinetiksenne. Se on meidän perintöosamme vakuutena, joka takaa meille lunastuksen Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Ja Abrahamista sanotaan, tässä on vanhan käännöksen mukaan, koska uusi käännös käyttää sanaa merkki enemmän ja vanha käännös käyttää sinettiä. Mä otin nyt tarkoituksena sitten tämän sinettisanan tänne. Abraham sai ympäri leikkauksen merkin sen uskon vanhurskauden sinetiksi. Hän uskoi Jumalan lupauksin ja hän sai merkin, joka oikein hänen lihassaan näkyi sitten ympäri leikkauksen merkin. Ja tämä pitää ymmärtää taustaksi, kun me luetaan ilmestyskirjan sinetistä. Jos olisi jotain muuta, niin aika ahdistus siitä tulisi. Vaikka kuinka peilailisin peilin edessäni, en minä näe mitään sinettiä otsassani. Se olisi näkymätön mulle. Ja silloin mun pitäisi olla hyvin ahdistunut, jos se olisi jotain muuta. Mutta Raamattu käyttää hyvin paljon tätä, että kun me ollaan Jumalan omia uskon kautta, niin meidät Jumala on merkinnyt sinetillään. Mä pikkusen otan, mä en tähän aio rönsyillä hirveän kauaksi, mutta niin tietyllä tavalla päinvastaista on se, kuinka esimerkiksi puhutaan pedon merkistä. Se on ihmisen itselleen ottama. Se on jotain, mitä hän itse haluaa itselleen, kun taas Jumalan sinetissä sanotaan, että se on Jumalan antama. Hän on painanut meihin sinettinsä. Me emme pysty sitä ottamaan itselleen. Se on Jumalan lahjo. Ja sitä vakuutellaan vielä seuraavissakin kohdissa samasta jakeesta. Usko Jeesukseen on meidän sinetti. Siksi sanon teille selvästi, että kukaan, joka puhuu Jumalan hengen valtaamana,
ei voi sanoa, Jeesus on kirottu. Kukaan ei myöskään voi sanoa, Jeesus on Herra, muuten kuin Pyhän Hengen vaikutuksesta. Tässä ei ole millään tavalla sinetti-sanaa mainittu, mutta se johtuu tästä edellisistä jakeista, mitkä tässä oli. Siellä on sanottu, että Pyhä Henki on sinetti. Ja toisessakin kohdassa, Efesolaiskirjeen kohdassa sanotaan, että Pyhä Henki on sinetti. Ja henkilökohtaisesti mullahan on heti ahdistus päällä, jos mä rupean miettimään, että se, millä tavalla se Pyhä Henki mun elämässä näkyy. Koska mulla ei ole semmoisia hengen lahjoja, mitkä ilmenee näkyvästi niin, että olisi jotain esimerkiksi karismaattisia lahjoja. Mä tiedän, että nyt Pyhä Henki vaikutti minussa vaikka kielillä puhumisen tai näen näkyjä tai saan profeetioita, osaan sanoa tiedon sanoja, rukouksen henki saa ihmeitä aikaan, uskon voima. Mulla ei ole mitään tällaisia. Joten mulla, kun ruvetaan puhumaan siitä, että jollain ei ole Pyhää Henkeä, ei ole hänen omansa, niin ahdistushan siitä tulee. Ja siksi tämä Raamatun kohta on yksi niitä minulle kaikkein niin kuin lohdullisimpia siinä, että koska Pyhä Henki ilmenee ihmisissä eri tavoin, niin on tosi vaikea mennä sanomaan, että missä on se raja, että kun se on tällä tavoin ilmennyt sinun, sen siitä sinä tiedät, että se oli Pyhän Hengen ilmenemistä. Ja siksi tämä Paavalin sana on hirveän lohdullinen. Jos sinä pystyt sanomaan, eikä tarkoita sitä, että siellä kunhan sinä nyt vaan suullasi saat muodostettua sen, vaan jos sinulle ihan oikeasti Jeesus on sinun Herra, sinä uskot, että Jeesus on sinut kuolemallaan pelastanut ja sinä saat sen takia olla hänen omansa. Tämmöistä asiaa sinä et voi uskoa, ellei Pyhä Henki sinussa ole sitä uskoa synnyttänyt. Ja siitä sinä tiedät, että sinulla on Pyhä Henki. Kun sinä pystyt turvautumaan Jeesukseen sinun syntisen kurjan pelastajana. Jeesukseen uskovalla kastetulla on Pyhä Henki. Raamattu sanoo, tämä on Pietarin helluntaisaarnasta. Kääntykää ja ottakaa itse kukin kaste Jeesuksen Kristuksen nimeen, jotta syntine annettaisiin anteeksi. Silloin te saatte lahjaksi Pyhän Hengen. Teitä tämä lupaus tarkoittaa, teitä ja teidän lapsianne ja myös kaikkia niitä, jotka ovat etäällä. Keitä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Menen tähän sen pidemmästi mene, koska sitten kun me ollaan ilmestyskirja saatu läpi, niin sitten me varmaan menen seuraavaksi apostolien tekoihin ja sitten siellä puhutaan näistä enempi. Jaksatte odottaa sinne, se on 2-3 vuotta, sitten ollaan siellä asti jo menossa. Sitten kirkastuu teille tämä kasteen ja uskon ja Pyhän Hengen yhteys. Toivottavasti jo ennen sitä, se on teille jo pitkään ollut kirkkaana, mutta se on apostolien teossa tätä teemaa puhutaan paljon. Se on aivan upealla tavalla siellä esillä. Vaikka ilmestyskirja onkin viittaa niin kuin koko Raamattu ja lainaa sitä kaikkea eniten, niin on se hyödyllistä, että muukin Raamattu lukee. Ja vielä samasta jakeesta. Totta on myös se, että kun meille on täysin lahjaksi Jeesuksen Kristuksen ansiosta annettu se sinetti, niin meitä kutsutaan elämään sen arvoisesti, että me halveksi sitä sinettiä, joka meille on jo annettu. Älkää tuottako surua Jumalan Pyhälle Hengelle, jonka olette saaneet sinetiksi lunastuksen päivää varten. Hylätkää kaikki katkeruus, kiukku, viha, riitely ja herjaaminen, kaikkinainen pahuus. Ja tässä tämä seuraava jae on hyvin tärkeä jae ajatellen myöhemmin ilmestyskirjassa tulevaa pedonmerkkiä ja koko tätä kokonaisuutta, mitä nyt tähänkin mennessä sinetistä ollaan puhuttu. Tämä on juutalaisten uskon tunnustus. Että näin minä ymmärrän, että jos juutalaisilta kysytään, että mikä on semmoinen keskeisin kohta Raamatussa, niin he nostavat tämän kohdan esille. Ja itse asiassa Jeesushan kysyi, mikä on tärkein käsky. Ja hänelle annettiin vastaus, joka sisältyy tähän Raamatun kohtaan. Kuule Israel, Herra on meidän Jumalamme, Herra yksin. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja koko voimastasi. Pidä aina mielessäsi nämä käskyt, jotka minä sinulle tänään annan. Teroita niitä alin omaa lastesi mieleen ja puhun niistä, olitpa kotona tai matkalla, makuulla tai jalkeilla. Sidon ne merkiksi käteesi ja pidä niitä tunnuksena otsallasi. Kirjoita ne kotisi ovenpieliin ja kaupunkisi portteihin. Otsalla ja kädessä, ajatuksissa ja meidän uskossa ja sydämessä, kädessä meidän teoissa ja elämänvalinnoissa. Eli se sinetti, joka on meille painettu merkiksi, että me kuulutaan Kristukselle, niin siitä Jumala sanoo, että anna sen näkyä myös elämässäsi.
Ja sitähän me on tähän mennessä ilmestyskirjan äärelle jo tosi kovasti puhuttu ne seurakuntakirjeet, jos jotkut ruoskii meitä myös kristilliseen elämään. Ja tällä tavoin se sinetti näkyy, täytyy näkyä meidän elämässä. Ja samasta vielä. Tämä on raju kohta Pietarin kirjeestä. Herran päivä tulee kuin varas. Sinä päivänä taivaat katoavat jylisten, taivaankappalet palavat ja hajoavat. Silloin paljastuu maa ja kaikki, mitä ihminen on maan päällä saanut aikaan. Koska tämä kaikki näin hajoaa, millaisia onkaan pyhässä elämässä ja hurskaissa teoissa oltava niiden, jotka odottavat Jumalan päivää ja jouduttavat sen tuloa. Tuon päivän, joka saa taivaat liekehtien hajoamaan ja taivaankappaleet sulamaan kuumuudesta. Mutta meillä on hänen lupauksensa ja siihen luottaen me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus vallitsee. Tässä ei mainita taaskaan sanaa sinetti, mutta kun palataan tähän jakeeseen, mitä me ollaan koko ajan oltu käsittelemässä. Älkää hävittäkö maata, älkää merta, älkääkä puita ennen kuin olemme painaneet sinetin meidän Jumalamme palvelijoiden otsaan. Niin tässä Pietarin kirjassa sanotaan se vain toisin sanoen. Ennen maailman loppua. Tai itse asiassa koko sen tämän lopun ajat, jotka jo Kristuksesta on alkaneet, niin me mennään enemmän ja enemmän kohti sitä maailman loppua, joka pistää ihmiskunnan koetukselle. Ja silloin kysytään, että olethan sinä elänyt armon varassa? Muistathan, että sinut on merkitty sinetillä kaiken tämän mullistuksen keskellä. Ja teethän myös elämässäsi valintoja niin, että et vaikeuta itsesi asemaan. Tässä on, no tätä mä oon jo sanonut muutaman kerran, mutta nyt vielä kirjoitettuna siis, että tämä sinetti ja pedon merkki on toistensa vastakohtia. Ja siitä tämä roomalaiskirjeen kohta on oikein erinomaisen hyvä kuva. Jos antaudutte orjina tottelemaan jotakuta, olette juuri sen orjia, jota tottelette. Te joko palvelette syntiä, mikä johtaa kuolemantuomioon, tai olette kuuliaisia Jumalalle, mikä johtaa vapauttavaan tuomioon. Jumalalle kiitos. Te, jotka olitte synnin orjia, olette nyt tulleet koko sydämestänne kuuliaisiksi sille opetukselle, jonka ohjattavaksi teidät on uskottu. Ennen te annoitte itsenne saastaisuuden ja pahuuden palvelukseen ja saitte aikaan pahuutta. Mutta kun nyt olette päässeet vapaiksi synnistä ja tulleet Jumalan palvelijoiksi, te korjaatte satona pyhityksen ja saatte lopuksi ikuisen elämän. Synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassa. Tässä puhutaan sopivasti ristiin niistä asioista, mitä mä oon nyt tässä koittanut maalaa. Että yhtä aikaa totta on se, että meidät on täysin armosta merkitty Jumalan sinetillä. Me saadaan uskoa kuuluvamme siihen joukkoon, joka on kohti, menossa kohti taivasta yksin ja ainoastaan Kristuksen armosta. Ja samalla meitä kutsutaan elämään, ettei me palveltaisi syntiä, vaan palveltaisi vanhurskautta. Oltaisiin kuuliaisia sille kutsulle, johon meidät on kutsuttu, johon meidät on sinetillä merkitty. Koska ne kulkee väistämättä käsi kädessä. On vaikea loputtomasti elää kahta maailmaa. Päivittäin me tehdään syntiä. Usein tehdään karkeitakin syntejä. Mutta niin kauan kuin me yritetään sovittaa nämä yhteen jotenkin muuten kuin Jeesuksen armossa ja kilvoituksessa, niin me aletaan mukautua. Me lähdetään aina kulkemaan jotakuta kohti. Jos me ajatellaan, että ei se meidän parannuksen aiheet ja oman tunnon kolkutukset, niin ne on viisainta nyt vaan jollain tavalla vaimentaa, että varmaan on vähän turha herkkä omatunto, ja kaikkihan näin tekee, niin siinä pikkuhiljaa antaudutaankin palvelemaan jotain muuta kuin Kristusta. Me tehdään valintoja. Ei ole olemassa puolueetonta maaperää. Me tehdään valintoja jompaan kumpaan suuntaan. Sitä ei tarvitse ajatella niin, että on olemassa vain jotain ilmiselviä, hyviä, Jumalan tahdon mukaisia asioita ja sinne suuntaan, kun valitsi sitten pääsen lähemmäksi Kristusta, kun on riittävästi rukoilijalueen Raamattua ja kaikki muu vie kauemmaksi. Tietyllä tavalla mä sanoisin, että se on päinvastoin, koska tämä Jumalan luoma elämä on arvokasta itsessään ja kun me toteutetaan tämän Jumalan luoman elämän hyviä asioita, niin silloin me kuljetaan oikealla puolella, mutta me tiedetään sydämessämme, milloin me ollaan lähdössä sitä vastaan. Ja semmoista ei kannata tehdä, koska silloin me lähdetään, me annamme itsellemme luvan palvella syntiä ja saastaisuutta. Ja ymmärrätte, tässä on tosi iso ero, vaikka käytännössä voi olla niin, että on ihminen, joka näyttää aivan pyhäkoulupojalta,
mutta hän antaa jossain pienissä asioissa itselleen luvan. Ja silloin hänen sydämensä luopuu enemmän kuin sellainen ihminen, joka oikeasti tuskailee ja kipuilee, vaikka niin, että hän olisi kovinkin rajusta menneisyydestä kääntynyt Kristuksen puoleen, ja hän päivittäin taistelee valtavan suurien sitoumusten kanssa, mutta hän silti on koko ajan sanoutumassa niistä irti. Lopputulos, että hänen elämänsä näyttää niin sanotusti syntisemmältä, mutta hän on menossa oikeaan suuntaan. Kun taas sellainen, joka näyttää elävän virheettä, niin saattaa olla menossa väärään suuntaan. Ja tämä on minua itteni oikein ottaa päähän tämän välillä, että kun on saanut elää semmoisella pumpulilla vuodatussa tynnyrissä ja on saanut oikein äidin maidossa semmoinen hyvin, hyvin tapakristillisen opetuksen, tuntuu, että on kamalan helppo lähteä väärään suuntaan. Se, että niin kuin kirkosta eroamisten suhteen niin iloitsi, kun tänä vuonna on liittynyt kirkkoon enemmän kuin koskaan aikaisemmin, niin joku ystäväni vaan masentavasti totesi, no helppohan se on, koska meillä on vähemmän jäseniä kuin koskaan aikaisemmin, on enemmän ketä voisi liittyä. Että totta kai se silloin menee näin. Niin sama juttu, että mitä paremmin olet onnistunut kilvoittelemaan, sitä enemmän sulla on asioita, missä sä voit tehdä väärin. Ja mitä enemmän sä oot tehnyt väärin, sitä enemmän sulla on asioita, joita voit korjata. Tämä on taas yksi niitä Jumalan lain alaisuuksia, missä ensimmäiset tulee viimeiseksi ja viimeiset ensimmäiseksi. Ja vielä, kolmos jae on hieno jae. Meidät kutsutaan elämään sen sinetin arvoisesti ja se sinetti muistaen, koska se on se suoja maailman myrskyissä. Nyt ymmärrätte tämän vertauskuvan aivan kirkkaasti, kun ollaan niin kauan jo tässä jauhettu, mutta tämä jae 3 on, älkää tuhotko mitään ennen kuin sinetti on painettu, merkitsemään ne minulle omat. Ja tässä on hieno Hesekielin kirjan kohta. Kulje Jerusalemin halki, tämä on siis Hesekielin näystä. Tämä ei ole mikään historian tapahtuma, vaan tämä on näky, mitä hän katselee. Kulje Jerusalemin halki koko kaupungin läpi laidasta laitaan ja tee merkki kaikkien niiden otsaan, jotka huokaavat ja valittavat kaupungissa tehtävien iljettävyyksien tähden. Sitten kuulin hänen sanovan toisille miehille, kulkekaa hänen perässään kaupungin halki ja tappakaa säälittä, ketään säästämättä, tappakaa vanhukset ja nuoret miehet, neidot, naiset ja lapset. Tappakaa heidät viimeistä myöten, mutta älkää kajotko kehenkään, jolla on merkki. Ja tämä on täysin samaa tavaraa, mistä nyt ilmestyskirja puhuu. Tulee väistämättä aika, jolloin on lopullinen sadon korjuu, jolloin Kristus tulee takaisin ja siinä vaiheessa puolet on jo jaettu. Ja ne, jotka on sinetillä merkitty, ne, jotka on Kristuksen omia. Ja jotka haluaa siihen sitoutua myös samalla tavalla. Tässä on tämmöistä, niin kuin, tämä on hyvin vahva sana. Huokaavat ja valittavat kaupungissa tehtävien iljettävyyksien tähden. He kuuluvat Jumalalle. Ja he haluavat myös elämässään niin kuin lähteä oikeaan suuntaan. Ja heillä on huokailu siitä, että nyt täällä ympärillä ei eletä niin kuin kuuluisi elää. Ja se on murhe heille. He haluaisivat omassa elämässään ja ympäristössään, että Jumalan tahtoa noudatettaisiin ja sen mukaan elettäisiin. Uskossa siihen on kiinnitetty ja sitten uskon kuuliaisuudessa sitä kohti kuljetaan. Ja sitten sanotaan, kuinka tulee aika, että tuhotaan kaikki, mutta merkki suojaa. Ja käyttäisin tämmöistä sanaa. Mä oon hyvin varovainen, mä koko ajan yritän muistuttaa, kun samalla kun mä puhun kilvoituksesta, mä puhun armon muistamisesta. Ja nämä on semmoiset asiat, joita ei voi erottaa toisistaan niin, että puhutaan pelkästään armosta tai pelkästään kilvoituksesta, koska Raamattu puhuu niistä molemmista yhtä aikaa. Kun niitä vaan nyt ei voi kunnolla erottaa toisistaan. Ja tämä Timoteus-kirjeen kohta on aivan mahtava. Jumalan laskema perustus pysyy lujana ja siinä on merkkinä, tuossa kohti vanha käännös käyttää sanaa sinetti, on sinettinä nämä sanat, Herra tuntee omansa ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka lausuu Herran nimen. Tässäkin on otettu ne kummatkin puolet. Armoa on se, että Herra tuntee omansa. Ja armoa on myös se, että tässä ei ole sanottu, että nämä kaksi ovat sinetti, että sanotaan, että Herra tuntee omansa ja hänen omansa ovat onnistuneet luopumaan.
vääryydestä. Varata, siinä on kehotus, luopukoon vääryydestä jokainen. Meistä ei kilvottelulla tule koskaan täydellisiä, mutta se on sen armoon vastaamista, että me lähdetään pyrkimään siihen oikeaan suuntaan. Olen itse nyt viime aikoina kovin kovasti tätä ajatusta niin kuin maistellut ja elämässä opetellut sitä, että kuinka pelkällä oikealla opilla tai hyvillä ja onnistuneilla tavoilla, niin se ei takaa sitä, että mun kristillisyys kulkee oikeaan suuntaan. Sananlaskut sanoo hirmu hyvin, ennen muuta varjele sitä, mikä on sydämessäsi, siellä on koko elämäsi lähde. Ainakin omalla kohdallani on huomannut, miten älyttömän helppo on selittää asioita hyväksytyiksi itselle ja olla kilvoittelematta. Mitä enemmän on oppinut Raamatusta, niin totta kai sitä taitavammaksi me tulemme myös väärinkäyttämään sitä. Ja on helppo armahtaa itseään sellaisesta, mistä pitäisi tehdä parannusta. Niin kuin yhtä lailla on helppo syyllistää itseään sellaista, mikä pitää uskoa anteeksi annetuksi. Syntisyys särkee joka suuntaan meitä. Ja siksi on hyvä viipyä sanan ja rukouksen ja opetuksen ja kristittyjen äärellä. Tässä kulkisi tasapainossa tämä armo ja kilvoitus. No niin, tässä oli sinetistä paljon ja sitten, mitä siitä sinetillä käskettiin tehdä. Minä kuulin myös sinetillä merkittävien määrän. Sinetin sai 144 000 ja heitä oli kaikista Israelin heimoista. Juudan heimosta sai sinetin 12 000, Rubenin heimosta 12 000, Gaadin heimosta 12 000, Asserin heimosta 12 000, Naftalin heimosta 12 000, Manassen heimosta 12 000, Simeonin heimosta 12 000, Leevin heimosta 12 000, Isaskarin heimosta 12 000, Sebulonin heimosta 12 000 ja Joosefin heimosta 12 000 ja Benjaminin heimosta 12 000. Mä pistin oikein Facebookiin päivityksen, että nyt on työviihtyvyys huipussaan, koska mä saan tehdä kahta aivan upeaa asiaa. Mä saan valmistella raamattuluentoa, johon on perusteltua tehdä Excel-taulukko. Ja kyllä, tässä niin kuin oikein pääsi sydän riemuitsemaan. Eli toi sinetillä merkittävien määrä, niin siitä voitaisiin tehdä hirveän monenlaisia eri teorioita, mutta tässä on nyt semmoinen hyvin nopea oppimäärä. Tässä vasemman puolella on se, mikä ala-asteella ainakin minä opettelin, niin Jaakobin poikien nimet. Ne opetellaan tommosena rimpsuna. Ruben, Simon, Leevi, Juuda, Dan, Naftali, Gad, Asser, Isaskar, Sebulon, Joosef ja Benjamin. Ja ne ovat siinä ikäjärjestyksessä. Ihan knoppitietona, ei liity millään tavalla tämän asian selittämiseen, niin pistin tuohon vielä sitten, että kun se on hyvin mielenkiintoinen episodi se näiden lasten saaminen, kun siellä oli, ensin huijattiin Jaakobia, että hän saikin väärän vaimon, hän huomasi, että hänet olikin naitettu vanhemmalle siskolle Lealle, kun se piti mennä ikäjärjestyksen näin, ja hän oli niin rakastunut Raakeliin, ja hän viikon välein sai sitten itselleen sisarukset vaimoiksi, ja koska hän rakasti Raakelia niin kovin, niin hän tuli syrjineeksi Leaa. Ja Jumala tasotti tilannetta niin, että Lea oli se, joka sai sitten lapsia. Ja viisi ensimmäistä ovat Lean lapsia. Sen jälkeen Raakel suivaantui tilanteesta ja antoi orjattarensa Jaakobille vaimoksi, jotta hänen nimiinsä laskettaisiin sitten lapsia. Ja kaksi lasta hän saikin, mutta Lea mietti, että ei tätä nyt näin mene. Hänkin antoi sitten orjattarensa vaimoksi Jaakobille ja sitten Lean nimiin laskettiin kaksi lasta lisää. Ja sitten Lea sai vielä kaksi lasta, kunnes lopulta sitten Raakelkin sai pari lasta, jotka oli sitten Jaakobille kaikkein rakkaimmat. Ja tällä tavoin tulee 12 Jaakobin poikaa. Mutta sitten Raamatussa mainitaan vanhan testamentin aikana noin 20 eri luetteloa näistä pojista. Ja ne ovat milloin missäkin järjestyksessä. Ja yksi ratkaiseva poikkeus siihen tähän ikäjärjestykseen on se, että kun ruvetaan puhumaan sukukunnista. Ja silloin Leevi tiputetaan pois. Esimerkiksi kun jaetaan Israelin maa, se luvattu maa, kun se saavutaan, ne jaetaan perintöosiin 12 osaan. Että Jumala halusi, että koko se luku 12 kulkee sieltä, että 12 heimolle jaetaan. Mutta
Leevin heimo oli otettu jo erämaavaelluksen aikana pappisheimoksi. Aaronin suku leeviläisistä oli se, jotka oli erityisesti pappeja, ja leeviläiset oli sitten temppelipalvelijoita. Ja heidän oli määrä saada elantonsa kymmenyksistä. Joten heille ei annettu omia maapalstoja, vaan heidän piti saada siitä temppelipalvelukseen tuoduista uhrilahjoista elantonsa. Ja siksi heidät tiputettiin pois. Ja se, jotta se 12 sukukuntaa säilyy, niin Joosef jaettiin kahtia. Tässä on Joosefin pojat, Efraim ja Manasse. Ja heitä puhutellaan tässä 12 pojan rinnalla, vaikka he ovat yhtä sukupolvea myöhempiä. Ja tämä on hyvin yleinen lista. Ja sitten näiden kahden eri muutokset. Ja nyt ilmestyskirja tekee tämmöisen tempun. Siellä ei ole mitään logiikkaa tässä. Täällä on mukana Leevi, mutta sieltä tiputetaan pois aivan oudosti Dan. Sen lisäksi täällä yhtä lailla isä ja poika kulkee rinnakkain. Siinä olisi logiikkaa olisi se, että niin Dan olisi mukana ja sitten vaikka Manasse ei olisi. Tai sitten jos kerran Manasse on, niin miksi Efraim on tiputettu pois, kun täällä on Efraim ja Manasse nämä rinnakkain, nämä sukukunnat, jotka sai yhtä lailla perintöosat. Kaikkein merkittävin asia, mikä mun mielestä tässä on niin kuin ymmärrettävä, on nyt se, että kun tämä poikkeaa kaikista muista raamatuluettavista, että se on mitään logiikkaa, miksi tämä näin menee, niin siihen on haluttu antaa joku vertauskuvallinen viesti. Ensinnäkin on haluttu kertoa, että nyt ei puhuta kirjaimellisesta Israelista, ja toiseksi ne muutokset, mitä siellä tehdään, niin niillä on oma sanomansa. Tätä ei pidä aivan liikaa puhki analysoida, mutta mä otan kolme erityistä havaintoa sieltä. Tässä on nyt, mä oon vaan lyhentänyt tuota jaetta, että se sopii muutakin tekstiä tähän, niin oikastu. No mä tulikin jo näitä tämän dian asioita jutelleeksi. Ja ne kolme asiaa, mitkä siellä nostan esille. Ruben, joka esikoisesta pidetään yleensä huoli, että se mainitaan ekana. Se on tiputettu tässä listassa kakkoseksi. Edelle on nostettu Juuda. Dan puuttu kokonaan, vaikka tuolla sanotaan, heitä oli kaikista Israelin heimosta. Miksi Dania ei sitten mainita? Ja Joosef ja Manasse siitä tulinkin jo sanoneeksi. Ruben, hetkinen, katso taas. No niin, toi edellistä diasta vielä. Eli yksi, mikä on mun mielestä semmoinen selittävä avainnut, niin on se, että tässä viitataan tuohon ensimmäisen Mooseksen kirjan 49. lukuun, jossa Jaakob siunaa nämä poikansa. Ja se siunaus on semmoinen, että siinä hän sanoo jokaiselle tietynlaisen ennustuksen. Ja muutamat ennustukset sieltä nousee yli muiden. Ja tässä on Rubenille sanottu asia. Olet kuin kuohuva puro, siksi et säilytä ensimmäistä sijaasi. Sinä nousit isäsi vuoteelle, häpäisit minun makuusiani. Ruben meni makaamaan isänsä sivuvaimon kanssa. Ja se on luonnollisestikin valtavan suuri häpäisy monella tapaa, niin siitä sitten niin siunauksessaankin Jaakob sanoi, että se et tule säilyttämään ensimmäistä sijaasi. Vaan siellä on kiilattu Juuda edelle. Juuda kuulee ennustuksen Messiasta. Juuda, sinä nuori leijona, saalilta olet noussut, poikani. Hän on kyyristynyt, käynyt makuulle kuin leijona, kuin jalopeura. Kuka uskaltaa häntä häiritä? Ei siirry valtikka pois Juudalta, ei käskijän sauva hänen suvultaan. Hänen heimostaan on tuleva se, jolla on valta. Häntä kansat tottelevat. Kun me puhuttiin Juudan jalopeurasta ja teurastetusta karitsasta, niin oli tämä jae jo silloin esillä. Ja nyt mä ajattelen, että yksi saarna, mikä tässä on hyvin vahvasti tässä listassa, niin on se, että Juudasta ajateltiin, että sieltä tulee Messias. Niin kuin kävikin. Ja nämä ennustukset sanoo. Niin sen takia näistä sinetöidystä niin keulille nostetaan Juuda Messiaan vuoksi. Dani sen sijaan jää listasta pois kokonaan. Tämmöisiä kirkkoisia Ireneus ja sitten muun muassa rabbiininen perinne ajatteli, että antikristus, koska jo vanhan testamentin aikana oli antikristuksia ja muuta, niin ajatteli, että antikristus nousee aivan erityisesti Daanin sukukunnasta. Ja Daanista kerrotaan jo tuomarien kirja aikana, kuinka ne aika häijyllä tavalla sortu epäjumalan palvelukseen. Ja sen lisäksi Jaakobin pojilleen sanomassa ennustuksessa sanotaan, Daan on oleva käärmeenä tiellä, polulla kyynä, joka puree hevosta vuohiseen niin, että ratsastaja suistuu maahan.
saatanasta puhutaan kavalana käärmeenä niin ilmestyskirjassa kuin jo syntilakemuskertomuksessa. Niin tässä on ajateltu, että sitten on ajateltu, että se nousee Daanin sukukunnasta. Johannes sanoo kirjeissään, että monia antikristuksia on jo noussut, ja siksi ei antikristusta pidä rajoittaa vain Daanin sukukuntaa, mutta tässä se saarnaa. Jos on tämmöinen ajatus ja uskomus ja tämmöiset ennustukset, nyt se, että Daan jätetään pois tuosta listasta, niin silloin se saarnaa, että ei antikristuksen seuraajat, eivät he voi olla sinetöityjä. Pitää olla Kristuksen seuraajat. Tässä on toinen ennustus Daanista Jeremian kirjassa. Daanista kantautuu pelottavia ääniä, vihollisten ratsut korskuvat. Koko maa vapisee, kun heidän oriinsa hirnuvat. He tulevat ja hävittävät maan, syövät sen sadon, tuhoavat kaupungin ja sen asukkaat. Katsokaa, minä lähetän teidän kimppuunne käärmeitä, myrkkykäärmeitä. Niihin eivät loitsut tehoa, vaan ne purevat teitä, sanoo Herra. Ja tällä tavoin Daanin sukukunnasta ei hirveän sellaisia positiivisia ajatuksia ole nostettu vanhassa testamentissa. Se on varmasti yksi syy tähän listaan. Ja tässä nyt onkin sitä lukumäärien saarnaa. Mennäkö ihan innostuneena puhumaan ensin ja sitten tulevasta dia. Se, että tämä saarna nyt kaikkineen on tämmöinen, että siinä puhutaan, että on merkitty 12 000 kaikesta Israelista. Ja mä huomataan, että ei se nyt ollut kaikki Israel, mutta sitten sanotaan, että oli kaikesta Israelista. Siellä lukumäärä Raamatun numerologia taulukossa, mikä meillä on, niin siellä käy tämmöisiä asioita ilmi. 12 on semmoinen täydellisyyden ja seurakunnan ja Jumalan maailmanhallinnan lukuja. Ja yhtä lailla 10 on semmoinen loppuun saattamisen Jumalan hallinnan lukuja. 12 voidaan rakennella vaikka 3x4, siellä on se Jumalaan viittava luku ja luomakuntaan viittava luku. Ja 1000 on määrä, joka se ei ole vain kirjaimellinen 1000, vaan sanotaan, että se on suurta joukkoa, valtavaa määrää kuvaava luku. Ja se ajatus on siinä, että jokaisesta sukukunnasta tulee täydellinen määrä, juuri oikea määrä, ne kenen on määrä pelastua. Ja heitä on paljon. Se saarnaa sitä, että Jumala tietää tarkkaan omansa. Hän tietää, siellä ei ole, että se on suunnilleen, kaikista oli aika paljon ja suunnilleen tämän verran kaikista, vaan on tasaan. Jokainen oikein, tuossa kun luin äsken, niin siinä jo rupeaa itsekin tylsistyttää 12 000 Kaadin sukukunnasta ja tästä sukukunnasta 12 000. Ajatus on, että jokaisen sukukunnan kohdalla pysähdytään ja sanotaan tarkkaan, se on juuri tämä määrä. Eli se on vertauskuvallinen saarna, varmasti on enemmän absoluuttisena pelastuneiden määränä, mutta se ajatus on se, että Jumala tuntee jokaisen pelastuneen. Jokainen on merkitty sinetillä tasan oikea määrä. Ja kärjessä tätä johtaa Juudan jalopeura. Antikristuksen seuraajat putoaa pois. Ja tämän vuoksi ilmestyskirjassa jatkossa tämä 144 000 kuvaa seurakuntaa, se kuvaa pelastuneiden määrää. Ja se ei ole missään tapauksessa semmoinen, niin kuin aikanaan esimerkiksi Jehovan todistajilla on ollut se, että he aluksi, kun Jehovan todistajilla oli nuori liike, kun jäseniä oli vähän, niin silloin ajateltiin, että kaikki ne tulee pelastumaan 144 000. Sitten järjestömäärä ylitti tämän, niin siinä vaiheessa täytyy muuttaa pikkuisen oppia. Todettiin, että se on, ne 144 000 on niiden määrä, jotka ovat oikeita Raamatun opettajia ja osaavat sitä oikein tulkita. Ja siinä on täytynyt vaihtaa sitä lukemaan, mutta se on vääryyttä minun mielestä ilmestyskirjalle, vaan puhutaan vertauskuvallisesta lukemasta, joka kuvaa, että Jumala tuntee tarkan lukumäärän. Hän tietää, ketä ne ovat. Näin. Sitten toinen joukko. Tämän jälkeen näin suuren kansanjoukon, niin suuren, ettei kukaan kyennyt sitä laskemaan. Siinä oli ihmisiä kaikista maista, kaikista kansoista ja heimoista, ja he puhuivat kaikkia kieliä. He seisoivat valtaistuimen ja karitsan edessä yllään valkeat vaatteet ja kädessään palmun oksa ja huusivat kovalla äänellä. Pelastuksen tuo meidän Jumalamme, hän, joka istuu valtaistuimella, hän ja karitsa. Johannes kuuli sinetillä merkittävien määrän. Hän ei nähnyt. Sitten kun hän avaa silmänsä, hän näkee. Ja sitten hän näkee suuren kansanjoukon. Tätä on aina yritetty selittää niin, että niin kuin mä sanoin, että kun on tämmöiset vertauskuvat maa ja meri, on Israel ja on pakanakansa.
on ajateltu, että Israelista pelastuu tämmöinen määrä ja sitten tällainen määrä sitten pakanakansoista. Mutta mun mielestä on ymmärrettävä, että tämä puhuu samasta asiasta. Ilmestyskirjassa myöhemminkin on tätä samanlaista. Minä kuulin jotain ja sitten sanotaan esimerkiksi, tule, minä näytän sinulle Kristuksen morsiamen. Ja sitten mennään ja nähdään uusi Jerusalem. Minä kuulen jotain ja minä näen jotain. Kaksi erilaista kuvaa samasta asiasta. Sinetöidyt on Jumalalle kuuluvia, valkovaatteiset on Jumalan puhdistamia. Lopputulos ihan sama. Mutta kaksi erilaista kuvaa, millä tavalla kuulutaan Jumalalle. Ja jatkossa tulee vielä lisää erilaisia kielikuvia. Abraham sai aikanaan lupauksen, että kaikille kansoille, eikä vain hänen jälkeläisille, vaan kaikille kansoille koituu siunaus hänen siemenestään. Eli kuinka Messias on siunaus kaikille kansoille, joka kuuluu kaikille, eikä vain israelilaisille. Minä siunaan niitä, jotka siunaavat sinua, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinun saamasi siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille. Ja tämän vuoksi Abrahamin jälkeläisiä ei voida laskea. Abrahamin jälkeläiset juutalaiset on pitäneet sukuluettelua hyvin tarkasti. Ja periaatteessa niin kuin siellä voidaan sanoa, että hyvin tarkkaankin ketkä ovat jälkeläisiä. Mutta tämän lupauksen ansiosta hänen jälkeläisiään ei voi kukaan ihminen laskea. Abrahamille sanottiin, että katso taivaan tähtiä, jos kykenet ne laskemaan, sä kykenet laskemaan sitten jälkeläistesi määrä. Ja niin kuin roomalaiskirja sanoi, hänestä tuli kaikkien niiden isä, jotka uskovat ja jotka katsotaan vanhurskaiksi, vaikka he ovat ympärileikkaamattomia. Tässä mielessä me saadaan uskoa olevamme Abrahamin jälkeläisiä, koska meillä on Abrahamin usko Jumalan lupauksiin Kristuksessa. Ja siksi meidät lasketaan tähän joukkoon, joiden määrää ei voi laskea. Ainoastaan Jumala tietää sen, että 144 000, eli täydellinen määrä. Ja vielä samasta jakeesta. Meille annettiin, Jeesus antoi käsky, että menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsiksi. Ja tätä julistusta on tehtävä niin, että kaikille kansoille on sanoma julistettu ja sitten tulee maailman loppu. Tuolla sanottiin, siinä oli ihmisiä kaikista maista, kaikista kansoista ja heimoista. Ja he puhuivat kaikkia kieliä. Täällä tämä numero 4 luomakuntaa kuvaten ilmestyy maat, kansat, heimot ja kielet. Koko luomakunnasta kaikkialta kuuluu pelastettuihin. Ja tämä on meille valtava etuoikeus. Me kuulutaan niihin sinetöityihin ja puhtaaksi pestyihin. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisen tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Jumala ja Karitsa on aina ylistyksen arvoisia. Pelastuksen tuo meidän Jumalamme, hän joka istuu valtaistuimella. Me saadaan kuulua aivan käsittämättömään joukkoon. Vaikka se ei aina siltä tuntuisi. Se on hirmu hyvä. Että samalla tavalla kuin pedonmerkkiä ja sinettiä, niin voidaan verrata, niin pedonmerkissä sanotaan, että se on niin kuin otsassa tai kädessä. Ja jos sulla on jotakin kädessä, niin sä pystyt itsekin tarkistamaan sen. Mutta jos sulla on jotakin otsassa, niin siihen, no peilit on tietysti on hyvä apuväline, mutta periaatteessa et omaa otsaasi sinä et näe. Se, vaikka miten päin käännän, että sä omaa otsaasi näe. Se ei aina näy itsellekään, kuinka mä oon pelastettu, mutta siksi on Jumalan sana, joka vakuuttaa. Jos sinä itsessäsi voisit jotenkin vakuuttua, että kyllä minä pelastunut olen, niin silloin herää kysymys vähän, että no, mikä sinut sitten vakuuttaa, jos sinä itsessäsi olet niin varma. Mutta kun Jumalan sana sanoo, että sinut on sinetöity, sinut on puhtaaksi pesty, silloin sinä voit olla sitä varma. Sinun ei tarvitse uskoa omiin tekoihin ja ansioihin. Sinä voit uskoa siihen, että Jumala on tämän tehnyt sinun puolesta. Kaikki enkelit seisoivat valtaistuimen vanhinten ja neljän olennon ympärillä ja heittäytyivät kasvoilleen valtaistuimen eteen ja osoittivat Jumalalle kunnioitustaan sanoen, aamen. Ylistys ja kirkkaus, viisaus, kiitos, kunnia, valta ja voima meidän Jumalallemme aina ja ikuisesti, aamen. Näyssä ei ole mikään ongelma, että siellä puhutaan monilla eri kielikuvilla samanlaisista asioista. Taisin joskus mainita, että meillä on esimerkiksi hyvä paimenvertaus, joka alkaa sillä, kun Jeesus kertoo olevansa lampaiden portti. Ja vähän ajan päästä
hän kertoo olevansa hyvä paimen, joka kuljettaa sitä portista läpi. Näytelmänä se olisi hyvin vaikeaa, kun yksinä näyttelisi näitä kahta hahmoa yhtä aikaa. Mutta näyssä se on täysin mahdollista. Näyssä ei ole mikään ongelma. Juuri äsken on ensin puhuttu 24 vanhimmasta. Sen jälkeen puhutaan 144 000 sinetöidystä ja sitten puhutaan lukemattoman suuresta valkopukuisten joukosta. Ne ovat erilaisia vertauskuvia, monia näkökulmia. Sinetöidyt on Jumalan omistamia ja Jeesukselle omistautuneita. Valkopukuiset on Jumalan pelastamia ja Jeesuksen puhdistamia. 24 vanhinta on Kristuksen kanssa hallitsevat voittajat. Eli kaikkea tätä yhtä aikaa. Vielä toinen näkökulma tulee muistaakseni seuraavassa diassa, mutta sitä ennen tuosta ajatus. Tuossa on tämä seitsemänkertainen ylistys. Ylistyskirkkaus, viisaus, kiitos, kunnia, valta ja voima. Se on hauska alkukielessä, siinä on semmoinen, että niissä kaikissa on määräinen artikkeli. Kyllähän me voidaan ylistää ihan oikeasti, kun joku teki jonkun hyvän asian, me ylistetään sitä, että hienosti tehty, kyllä upea kaveri näin toimimaan. Tai me voidaan kiittää kaikista hyvistä teoista, kaikesta mitä meille annetaan. Me voidaan kiittää myös ihmisiä. Mutta sitten siinä kun laitetaan semmoinen niin the kiitos, the ylistys, juuri se tietty ylistys. Kaiken sen ylistyksen takana on Jumala, joka on yksin ylistettävä kaikesta. Mä voin ylistää jonkun ihmisen suuria tekoja, mutta jos Jumala ei olisi hän ei antanut mahdollisuuksia tehdä niitä suuria tekoja, niin niitä ei olisi tapahtunut. Siksi kaiken ylistyksen takana on se yksin suurimman ylistyksen saava Jumala. Mä voin kiittää ihmistä monista asioista, mitä hän on tehnyt, mutta jos Jumala ei olisi sitä ennen antanut hänelle mahdollisuuksia tehdä, niin olisi jäänyt tekemättä. Niin edelleen. Kaiken kiitoksen, ylistyksen, voiman, kaiken sen takana on Jumala, joka yksin on saava kaikesta tästä täydellisen ylistyksen kiitoksen. Se on sitä Jumalan täydellisyyttä. Eli ajatuksena se, että ei tarvitse varoa sitä, että jos sinulle joku ihminen tekee hyvää, niin että sä jotenkin annat väärään suuntaan kiitoksen. Kiitä häntä ja anna kaikki vihoviimeinen kiitos sitten Jumalalle. Keitä? Hyppäsin jo seuraavaan lauseeseen siis. Yksi vanhimmista kysyi minulta, keitä nämä valkeavaatteiset ovat? Mistä he ovat tulleet? Minä vastasin, Herra, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat päässeet suuresta ahdingosta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Hirmu hyvä pyykinpesu, he valkaiset karitsan verellä. Se on tehokas kielikuva, veri, joka on muuten niin vaikea pestä pois ja tahraa kaiken, mutta se on se, joka meidän sydämen lopulta voi puhdistaa. Edes marttyyreitä ei pelasta heidän oma verensä. Ahdingostakin tulleet ovat niitä, jotka ovat Kristuksen vereillä puhdistettu. Tulkaa, selvittäkäämme, miten asia on, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Me ollaan sineteissä jo puhuttu erilaista ahdingosta, minkä keskellä se on luodun maailman todellisuutta. Sitten tulee merkkisoittoja, tulee vihamaljoja, jossa se näyttäytyy aina vaan suuremmalla se ahdinko. Ja ahdistus on aina totta. Tässä halutaan joskus kuvata, että nämä, jotka ovat suuresta ahdingosta tulleet, ne ovat niitä, jotka ovat marttyyreitä. No, he ovat myös niitä. Mutta ei meidän tarvitse ajatella, että se olisi vain marttyyriyteen liittyvä vertauskuva. Tämä elämä on pelastukseen ja taivaan riemuun verrattuna aina ahdinkoa. Paavalikin käyttää sen tyyppiset. Monen ahdistuksen kautta meidän on mentävä Jumalan valtakuntaa. Tämä elämä on sitä ahdinkoa. Ja nyt, jos me halutaan tehdä ero sinetöityjen ja valkeapukuisten välillä, niin me voidaan tehdä tällainen ero, mikä on vanhastaan kirkokunnassa sanottu, että, tai kirkossa sanottu, että on taisteleva seurakunta ja on voittanut seurakunta. Ne sinetöidyt, jos me halutaan erota, niin ajatellaan, että sinetöidyt ovat se pelastuneiden osa, joka elää vielä tätä aikaa, tässä kilvotuksessa ja taistelussa, jotka tarvitsevat sen tiedon, että Jumala on heidät valinnut ja Jumala pitää heistä huolen kaiken vaikeuden keskellä.
Ja ne valkeapukuiset, jotka palmun oksaa voitonmerkkinä siellä heiluttelivat, ne ovat voittanut seurakunta, se, joka on tästä ajasta päässyt jo iäisyyteen Jumalan luo, jolla ei ole enää ahdistusta, vaikeutta eikä vaivaa. Tämä on ilmestyskirjan tapa saarnata. Nämä asiat on puhuttu muuallakin Raamatusta. Mutta kun siihen pistetään tämmöistä sopivaa näyn ja tulevaisuuden näkökulmaa, niin sen kuuntelee ihan toisella tavalla. Se tulee kohti. Käytetään vertauskuvaa. Niin taisin sanoa siitä viimekin kerralla, että kun käytetään vertauskuvaa, niin se väistämättä sille vertauskuvalle hakee selityksen jonkun oman tunne-elämän tai kokemuksen kautta. Ja silloin se saarna tulee enemmän kohti. Se on hyvin semmoinen opillinen ihminen, mä tykkäisin, että asiat sanotaan niin, että hyvin matemaattisesti ja tuommoisilla taulukoilla. Mutta se on myös sillä tavalla kiitollinen tapa, jolloin mä voin jättäytyä sitä ulkopuolelle, jos minä haluan. Mutta kun sanotaan tämmöisellä näyn kielellä, niin se saarnaa minun sydämelle ja omalle tunnolle. Mä en pääse sitä karkuun. Tässä ei ole sanottu mitään sellaista, mitä ei olisi sanottu muuallakin Raamatussa. Mutta tämmöisillä kielikuvilla se hyökkää kohti. Se on terveellistä ja hienoa saarnaa. Vakuuttaa, sinä olet sinetöity, sinä olet puhtaaksi pesty. Sinetöitynä joudut kamppailemaan tämä elämä ahdingossa, mutta sinulla on se Jumalan sinet. Sä saat luottaa, että sä oot puhtaaksi pesty. Ja se, missä sinun elämä ei todellakaan vielä puhtaalta näytä, niin kerran taivaassa se sitä on. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä hänen pyhäkössään päivin ja öin. Ja hän, joka istuu valtaistuimella, on levittänyt telttansa heidän ylleen. Nälkä ei heitä enää vaivaa, ei jano. Enää ei heitä polta aurinko eikä paahtava helle. Karitsa, joka on valtaistuimen edessä, kaitsee heitä ja vie heidät elämänveden lähteille. Ja Jumala pyyhkii heidän silmistään kaikki kyyneleet. Jo nyt, mutta ei vielä. Jeesuksessa, tuolla jo vanhan testamentin kuvaa, että eivät he enää näe nälkää, ei heidän tule jano, ei heitä ahdista helle eikä auringon polte. Sillä heitä ohjaa heidän armahtajansa. Johanneksen evankeliumi alkaa, sillä sanotaan, sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Se asua sana, niin voitaisiin kääntää pystytti telttansa. Jumala on levittänyt telttansa heidän ylle. Jumala tuli tähän maailmaan Jeesuksessa. Jeesus tuli ja asui meidän keskellämme. Ja se, missä tämä kaikki toteutuu jo nyt, on se. Jeesus sanoo, että hänen luonaan ei ole nälkää, erityisesti hengellistä nälkää, mistä puhutaan. Hän on paime, joka vie meidät virvottavien vetten ääreen, laitumelle. Hän antaa elävän veden sammuttamaan meidän jano. Ja kerran taivaassa se näkyy täydellisesti. Yritin olla hirmu nopea, kun oli kamalan paljon asiaa, mutta josko nyt tällä siinä olisi voinut syventyä pikkusen vielä kauemmin joissa asioissa, mutta tässä tämmöiset asiat tällä erää. Ensi kerralla mennään 7 merkkisoittoon.